Seuraavaksi kerron lyhyesti lonkan ja polven tekonivelleikkauksesta Peijaksen sairaalassa. Aloitetaan tekonivelleikkauksen hyödyistä. Tekonivelleikkaus vähentää nivelrikon aiheuttamaa kipua ja parantaa samalla toimintakykyä ja elämänlaatua yleensä merkittävästi. Leikkauksen hyöty on tyypillisesti suurempi pitkälle edenneessä nivelrikossa kuin lieväoireisessa nivelrikossa. Toipuminen lonkan tekonivelleikkauksesta on tyypillisesti nopeampaa kuin polven tekonivelleikkauksesta. Kuitenkin toipumisajan jälkeen molemmat sekä polven että lonkan tekonivelleikkaus auttavat nivelrikkokipuun yhtä tehokkaasti. Tekonivelleikkauksen ajoittamiselle ei ole tarkkoja kriteereitä. Tekonivelleikkaus voidaan tehdä, jos potilaalla on pitkälle edennyt nivelrikko eli rustovaurio, joka on havaittavissa kuvantamistutkimuksissa eli röntgenkuvauksessa tai magneettitutkimuksessa. Tämän lisäksi potilaalla pitää olla joko arkea haittaava nivelkipu, joka ei ole helpottanut muilla hoitokeinoilla, tai vaikea nivelrikosta johtuva nivelen liikerajoitus tai virheasento. Tekonivelleikkauksen kiireellisyyttä arvioidaan useiden eri seikkojen perusteella. Potilas voidaan leikata kiireettömästi, jos hänellä on selkeä ja häiritsevä nivelen liikevajaus, viikoittaista liikuntaa selkeästi haittaavaa rasitussärkyä tai kohtalainen toiminnan rajoitus. Esimerkiksi kävely on merkittävästi rajoittunut kivun vuoksi tai portaiden kävelyssä ja kenkien jalkaanlaitossa on selviä vaikeuksia tai kävely on lievästi ontuvaa. Tekonivelleikkausta tulisi kiirehtiä, mikäli potilaalla on nivelrikosta johtuva murtumavaara tai kehittymässä oleva luukuolio, joka aiheuttaa tyypillisesti erittäin voimakasta jatkuvasti pahenevaa kipua. Tai nopeasti etenevä nivelen virheasento, joka haittaa tasapainoa ja liikkumista. Tai jatkuvaa yösärkyä, joka katkaisee yöunen. Tai jatkuvaa päivittäistä leposärkyä. Tekonivelleikkausta voidaan kiirehtiä myös tilanteissa, joissa potilaalla on huomattavia toiminnallisia rajoituksia nivelrikon vuoksi, kuten liikkuminen onnistuu vain sisätiloissa tai seisomaan nousu onnistuu vain avustettuna tai tavanomaisissa arkiaskareissa, kuten peseytymisessä, on vaikeuksia ja tarvitaan muiden ihmisten apua. Seuraavaksi kerron lyhyesti tekonivelleikkausten keskittämisestä. Tutkimuksessa on todettu, että leikkaavan lääkärin ja sairaalan leikkausmäärillä on todennäköisesti vaikutusta leikkauksen lopputulokseen ja komplikaatioiden yleisyyteen. Niissä sairaaloissa, joissa tehdään paljon tekonivelleikkauksia ja on erikoistuttu tekemään vain tekonivelleikkauksia, komplikaatioita ilmenee vähemmän. Suuressa yksikössä on erityinen valmius ja rutiini yllättävien tilanteiden hoitamiseen. Peijaksen sairaala on yksi Suomen suurimmista tekonivelkeskuksista. Peijaksen sairaalassa työskentelee päätoimisesti tällä hetkellä 12 tekonivelkirurgia ja Peijaksen sairaalassa tehdään vuosittain noin 1500 tekonivelleikkausta. Näistä 2/3 on ensitekonivelleikkauksia. HUS-alueelta vaativat tekonivelleikkaukset ja tekonivelten uusintaleikkaukset on keskitetty Peijaksen sairaalaan. Seuraavaksi kerron lyhyesti lonkan tekonivelleikkauksesta. Lonkan koko tekonivel muodostuu lonkkamaljakomponentista ja reisikomponentista. Lonkkamaljakomponentti koostuu metallikupista ja linerista eli sisäosasta. Lonkkamaljakomponentti eli kuppiosa kiinnitetään potilaan lonkkamaljaan ja tätä edeltävästi potilaan oma nivelpinta hiotaan pois lonkkamaljan pohjalta. Reisikomponentti kiinnitetään reisiluun sisään ja tätä edeltävästi reisiluun kulunut pää poistetaan. Reisikomponentti koostuu metallivarresta ja nuppiosasta, joka voi olla joko metallia tai keraamia. Lonkan tekonivelleikkaus tehdään kylkiasennossa. Potilaan lantio tuetaan leikkauksen ajaksi niin sanotulla kolmipistetuennalla, jolloin potilas ei joudu itse pitämään asentoa leikkauksen aikana. Suomessa yleisin lonkan koko tekonivelleikkauksesta käytetty avaus on niin sanottu taka-avaus, jossa nivel avataan reisiluun takapuolelta. Lonkan tekonivelleikkauksessa komponentit voidaan kiinnittää joko suoraan luuhun, tällöin puhutaan sementittömästä tekonivelestä, tai käyttää kiinnityksessä luusementtiä, tällöin puhutaan sementillisestä tekonivelestä. Tavallinen on myös hybridiratkaisu,
eli näiden kahden menetelmän yhdistelmä, jossa varsiosa on kiinnitetty luusementillä ja kuppiosa on kiinnitetty suoraan luuhun. Kiinnitystapa määräytyy potilaan iän ja luun laadun perusteella. Tekonivelen kiinnitystavasta riippumatta jalalle saa astua heti täydellä painolla. Kuvissa nähdään oikean lonkan pitkälle edennyt nivelrikko, joka on hoidettu koko tekonivelellä. Ylemmässä kuvassa on käytetty sementitöntä tekoniveltä ja alemmassa kuvassa on käytetty niin sanottua hybriditekoniveltä, jossa varsiosa on kiinnitetty reisiluun sisälle luusementillä ja kuppiosa on kiinnitetty lonkkamaljaan ilman sementtiä, eli se kiinnittyy suoraan luuhun. Sitten kerron lyhyesti polven tekonivelleikkauksen toteuttamisesta. Polven tekonivel koostuu reisi- ja säärikomponentista. Polven tekonivelessä liukupinta muodostuu metallisen reisiosan ja sääriosaan kiinnitettävän muoviosan välille. Polven ensitekonivelleikkauksessa yleisimmin käytetty tekonivelmalli on niin sanottu liukuproteesi, jossa tekonivelkomponentteja ei ole kytketty mekaanisesti toisiinsa. Liukuproteesin käyttö edellyttää toimivia omia polven nivelsiteitä. Polven tekonivelleikkauksessa polvinivelestä poistetaan omat rustopinnat ja eturistiside. Luuta pyritään poistamaan mahdollisimman vähän. Polvilumpion puoleinen nivelpinta pinnoitetaan vain tarvittaessa. Polven tekonivel kiinnitetään luuhun luusementillä. Myös polven tekonivelleikkauksen jälkeen alarajalle saa astua täydellä painolla heti leikkauksen jälkeen ja polvi kestää leikkauksen jälkeen välittömästi myös täyttä liikettä. Käytännössä polvi on kuitenkin hyvin kipeä ensimmäisten viikkojen ajan ja varsin kipeä ensimmäisten kuukausien ajan ja toipuminen viekin tyypillisesti useita kuukausia. Näissä kuvissa nähdään polven pitkälle edenneen nivelrikon hoito tekonivellellä. Vasemmanpuoleisessa kuvassa nähdään polven nivelrikko ennen tekonivelleikkausta. Keskimmäisessä kuvassa nähdään polvinivel tekonivelleikkauksen jälkeen ja kuvassa erottuvat myös leikkauksen yhteydessä haavan sulkuun käytetyt haavahakaset. Oikeanpuolimaisessa kuvassa nähdään polven tekonivelen leikkaushaava, joka on suljettu haavahakasin. Vaikeassa ja pitkälle edenneessä polven nivelrikossa tai tapaturman jälkeen polven omat nivelsiteet eivät aina tarjoa riittävää tukea tavanomaiselle liukuproteesille. Tällöin käytetään kytkettyä polven tekoniveltä, jossa reisi- ja säärikomponentit on kytketty toisiinsa mekaanisesti. Lopuksi kerron lyhyesti tekonivelleikkauksen jälkeisestä välittömästä toipumisesta. Tekonivelleikkauksen jälkeen kävelyharjoitukset aloitetaan osastolla jo leikkauspäivänä. Tyypillisesti kipu on voimakkaampaa polven tekonivelleikkauksen jälkeen kuin lonkan tekonivelleikkauksen jälkeen. Sekä polven että lonkan tekonivelleikkauksen jälkeen potilas tarvitsee tyypillisesti vahvoja kipulääkkeitä. Polven tekonivelleikkauksen yhteydessä polven alueelle laitetaan paikallispuudutus, jonka vaikutus kestää puolesta vuorokaudesta vuorokauteen. Leikkauksen yhteydessä laitettavaa paikallispuudutusta käytetään ajoittain myös lonkan tekonivelleikkauksen yhteydessä. Vuodeosastolla vietetään tyypillisesti leikkauksen jälkeen 1 tai 2 vuorokautta toipumisesta ja kivusta riippuen. Kuitenkin osa potilaista soveltuu leikattavaksi päiväkirurgisesti, jolloin kotiutuminen tapahtuu suunnitellusti jo leikkauspäivänä. Leikkauksen jälkeen potilas huolehtii kuntoutumisesta annettujen ohjeiden mukaisesti. On myös erittäin tärkeää, että potilas on matalalla kynnyksellä yhteydessä leikkaavaan yksikköön, mikäli toipuminen ei etene odotusten mukaisesti. Suurin osa potilaista kuntoutuu kuitenkin ongelmitta ja polven ja lonkan tekonivelleikkaukset ovatkin ehkä eniten elämänlaatua parantavia kirurgisia toimenpiteitä. Kiitos mielenkiinnosta ja tervetuloa hoitoon Peijaksen sairaalaan.